Oikein mukavaa päivää vaan kaikille. Tällä kertaa meillä olisi jälleen kerran vähän Chromin laittamisesta videota ja olisi tarkoitus rakentaa sellainen stunttihäkki tänne Chromin takaosaan. Ansia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä, saadas valtia niillä, silmiä bye. Tosiaan itse Chromi on nyt täällä pannuhuoneen alakerrassa, koska traktori ei ole täällä nyt, koska ulkona on niin lämmin, niin se voi tässä ihan hyvin köllötellä sisällä. Ja tarvikkeet mulla on yläkerrassa, mutta täällä alakerrassa täytyy vähän käydä mittailemassa ja yläkertaan mennään sitten leikkaamaan palasia ja hitsailemaan. Tarvikkeita mulla on nyt tässä alakerrassa on näytettävänä niin kaksi kappaletta Piltemon BMX jalkatappeja, ne tarvitaan ja yläkerrassa on sitten ihan normaalia metallia, vähän lattarautaa ja putkea ja tommosta. Ja niitä kun leikkaa ja hitsailee yhteen, niin tarkoitus olisi rakentaa aika näyttävän näköinen keulintarauta tai stunttihäkki tänne taakse. Mä laitan tähän näytölle varmaan tällä hetkellä kuvan siitä suunnitelmasta. Tollasen löysin Googlesta, no tollasen saisi valmiina ostettua, se olisi joku $300. Mä ajattelin, että mä rakennan totta kai itse. Eli tähän tulee käytännössä tapit näin, että suunnilleen tässä kohdassa on yksi tappi, tuolla on toinen tappi ja tuosta tulee sitten samanlainen sellainen pyöreä rauta ja siinä on jalalle sitten paikka. Mä luulen, että hommahan ei etene muuten kuin sillä vaan, että aletaan hommiin. Eli mä otan ensin penkin pois ja vähän teen hahmottelemia varmaan paperille ja mä palaan sitten asiaan, kun mulla on suunnitelma valmiina ja aletaan sen jälkeen vaan sitten hommiin. Näyttää siltä, että ei ole muuta saatu tehtyä kuin penkki otettua irti, mutta mä oon sinne saanut jo sitä runkoa sille tai kiinnikettä sille häkille tehtyä, eli tällainen. Siinä on kaksi lattarautaa ja siinä välissä on yksi lattarauta ja tohon tulee sitten semmonen väli tai pitkä palkki ja tosta lähtee sitten se tanko. Eli mä oon nyt aika rauhokseltaan sitä tehnyt ja siitä tulee itse asiassa todella hyvä, osuu kohilleen. Toi on täpätty vaan kiinni, mutta nyt täytyy käydä laittaa vähän lisää hitsiä siihen ja sit voidaan jo alkaa suunnittelemaan sitä, että nyt kun tästä nyt näkee, että sen täytyy laittaa se poikkipalkki, että se tulee suunnilleen tohon kohtaan ja siitä voi lähteä sitten se tai takapalkki voi lähteä sitten siitä taaksepäin. No niin, seuraavaksi katkotaan 30 sentin mittaiset putket. Tuosta noin. Tulee niinku noin tohon kiinni. Tällä lailla. No niin, nyt kun se toinen puoli on hitsaatu paikalleen, niin tässä olisi voidaan käydä tarkistamaan, että siitä tulee sellainen kuin pitäisi, että voidaan vielä niin kuin peruuttaa tämä, että nyt jos hitsaisin sen toisenkin puoleen ja totesin, että eihän se sovikaan, niin sitten on isompi homma vaan. Sitten otetaan vaan tää liimapyssy taas kätöseen ja kattellaan tuo kohdilleen ja... Pöytään vasten se on lähes suora. Täytyy sitä vielä vähän kahtoa, että tuo toinen on vähän 15, mutta pistä tänne suoraan ja sitten laitetaan vähän lisää hitsiä ja käydään taas kahtoon, miltä se näyttää. No niin kuin kuvasta näkee, nyt on aika lailla jo saanut muotoonsa toi rauta, eli sieltä ne tulee ne tuubit ja tähän tulee tosiaan sellainen pyöreä tuubi. Että mitä se nyt on testailu omalla jalalla, niin jalka mahtuu just tohon, mutta sitten kun siihen tulee vielä se kaarre, niin siinä on sellainen sopivasti tilaa. Mä en tiedä, mitä tää takavalo tykkää, että se saattaa ehkä vähän ottaa osumaa, jos se vahingossa potkaisee, mutta täytyy olla varovainen. Ne on tosiaan aika lailla suorassa, että tästä tulee aika lailla symmetrinen, että on sen verran varovasti tätä tehnyt, että tästä pitäisi tulla aika hyvä. Ja alkaa näyttää itse asiassa aika hyvältä. Seuraavaksi täytyy tässä vaikein osuus, eli se kaareosa tähän. Ja koska ei ole putken taivutinta, niin täytyy saada tästä pienistä palasista tehdä, eli se on sen takia aika työläs. Kyllä mä uskon, että me saadaan siihen ihan hyvä tehtyä. Ja sit kun se on valmis, niin sen jälkeen hitsaillaan kokonaan tää systeemi. Ja sitten tehdään tähän ne BMX-tapeille, niin ne kiinnikkeet, että ne tehdään vasta sitten vikana. No niin, nyt on taas homma edennyt ja tää vaikein kohta tästä koko hommasta niin alkaa olla ja pikkuhiljaa tehty. Tuohon olisi tosiaan tarvinnut taivuttaa tuollainen putkenpätkä, mutta se oli se taivutuskone rikki. Niin täytyy tehdä ne tollaan, eli vedin rälläkällä tollasia pieniä palasia sitä putkesta. Ja laitoin ne tuohon kohilleen ja täppäilin kiinni. Se on tällä hetkellä se on aika hassun näköinen, että se ei ole ihan symmetrinen, mutta se on aika lähes hyvä. Ja nyt käyn kokeilemaan, että miltä se vaikuttaa paikallaan. Ja jos se on hyvä, niin mä hitsailen nuo kaikki umpeen ja sen jälkeen vedetään tällaisella hiomalaikalla, vedetään se ihan sileeksi. Niin se näyttää siltä, että ihan niin kuin se olisi taivutettu putki. Ja se kuva, mistä mä otan malliin, siihen tulee semmoinen suora palikka tohon. Eli periaatteessa tätä ei huomaa, jos mä laitan sen,
Että tota, muutenhan jalan voi pistää tähän, mutta jos siihen tulee se palikka eteen, niin eihän tähän kosketa millään lailla. Tai no, tähän koskee maata, mutta tota, no joo, kyllä te ymmärrätte. No niin, tuota, tarkoitus oli hitsailla toi umpeen, mutta täppäsin sen vaan niinku toisaltakin puolet kiinni. Ja sitten aloin suunnittelemaan tätä alaosaa ja tarkoitus oli tässä sillä, että sit tulisi niinku putki tosta ja sitten toinen tulisi lomittaa, mutta tää oli niin paljon helpompi toteuttaa ja ehkä tää on parempi tällain. Että jos tää toinen vääntyy, niin se voi sitten vaikka korjata, mutta sitten jos ne olisi yhdessä, niin ne vois kumpikin vääntyä kerralla. Mä ajattelin, että toi voisi olla parempi, niinku se on helpompi ja ehkä jopa toimivampi. Ja tosiaan tossa on vaan noi tapit kiinni, siinä on tosiaan semmonen pultti, se on noin ton mittainen pultti. Ja sit siinä on vielä mutteri, tota, tää olikin vähän liian iso tää tapin niinku kierre, se oli 14 millinen. Ja mä olin suunnitellut, että se olisi ollut pienempi, mutta tota, toi oli nyt järkevin tapa, millä mä saan sen hoidettua. Elikkä tuota, noi hitsaillaan sitten vaan tohon kiinni. Se on ehkä vähän patentti noin, mutta tota, ne voi pyöritellä siitä sitten irti ja kyllä noikin saa ihan hyvin tohon kiinni. Ja juu, se alkaa olemaan nyt siinä muodossa, mihinkä se jää, elikkä ei siinä nyt muuta tuu enää, että se täytyy vaan enää hitsailla ja sitten hioo hienoksi. Elikkä mä venasin, että hän olisi voinut tässä sellaisen niin kuin tasaisen alueen jalalle, mutta tää on parempi, että on tällainen, että tota, tuota, se ei vie niin paljon tilaa, että se jäi aika ahtaaksi toi väli, niin jos tohon vielä laittaisi jotain, niin se olisi kyllä tosi hankala, elikkä mennään näin. Nyt täytyy seuraavaksi enää vaan hitsailla kaikki kiinni ja ajattelin, että en paljon kuvallis tätä, kun en ole ammattihitsari ja säädöt on vähän mitä on, mutta no, jos sitä nyt vähän saa jotain kuvailtua pätkää tästä. Ja tota, tossa se palaa aika helposti läpi. Jos on tota vähänkin rakoa, niin laitetaan vähän pienempi virta. Tää on aika työlästä hitsailla tätä, että tässä kestää aika kauan, niin tota, palaillaan sitten asiaan, kun tuota, se on valmiina hiottavaksi. Elikkä täytyy vaan kaikki noi hitsailla umpeen ja sitten voidaan hios se tolla laikalla. No niin, se olisi nyt aika lailla hitsailtu kaikkialta kasaan, että tota, kaiken on käynyt läpitteen ja nyt on hitsailtu. Tosta pitää se hioa noin pois, noita pitää vähän hioa ja tota, totta kai tää sitten vielä hiotaan. Ja tässä on, mä oon joskus tällaista samanlaista tehnyt, niin se on vähän rasittavaa, että kun sitä hioo, niin sit siihen tulee reikiä ja ne täytyy täyttää, mutta laitetaan se tuon viilapenkin kiinni ja pyöritellään se, että tota, oho, meillä on täällä tulipalo. Laitetaan se viilapenkin kiinni ja vaihdetaan tohon se hiomalaikka ja hiotaan nyt ainakin se ulkokuori sileeksi, että tota, eihän se nyt periaatteessa täällä haittaa, että näkyy vähän jälkeen, mutta on se toki mahdollisimman puhdas, on tosi hyvä. Ja tota, no se tulee mustaksi, niin eihän noita tuolta näy, mutta koitetaan tehdä nyt mahdollisimman hyvä siitä. Mutta näillä näkymin siitä on tullut jo aika täydellinen. No niin, kello on nyt jo vaikka mitä, mutta viimein on saatu tää nytten siihen kuntoon, että tuota, voidaan putsata ja maalata tää ja sen jälkeen käydä lyömässä kiinni. Elikkä tuota tos takaosassa oli aikamoinen homma hioa ja hitsata sitä ja sit on saanut vielä vähän paremman kuin olisi hionnut lisää, mutta kun tota, siihen tosiaan tuli koko ajan uutta reikää, niin tota, sitä piti aina täyttää hitsillä, mutta mulla loppui toi kaasu, suojakaasu tosta mikistä, niin tota, ei voi sillä nyt enempää hitsailla. Se on tota, aika lailla hyvä, että tota, ei se ihan täydellinen pyöreä ole ja ihan täydellinen sileä, mutta on se, se on mulle ihan riittävä. Ja kun se maalaa, niin sit tulee vähän paremman näköinen. Aika moni tuttu sanoi, että olisi voinut vetää tuohon vaan suoran pätkän, mutta mä ajattelin, että mä haluan tehdä tollasen pyöreän. Ja mä sentään yritin, että ei sit tullut tottakaa täydellistä, koska ei ollut sitä putken taivutinta, mutta mun mielestä siitä tuli todella hyvä suhteessa siihen, että mitä mulla oli työvälineitä. Ja mä oon todella tyytyväinen tähän ja tota, seuraavaksi mä vaan lyön siihen kilikolle pintaa. Ja no, en tiedä, keretäänkö tänään enää asentelemaan, mutta huomenna viimeistään lyön kiinni ja käydään ottaan kromista vähän kuvia. Seuraavaksi lyödään siihen vaan pohjamaali pintaa ja tosiaan jälleen kerran motoksin maaleilla vedetään halpoja ja suhteellisen toimivia, suosittelen. Kyllä mä oon ylpeä siitä, että kun viittii itse näitä rakentaa, että kun aika harva nykyään itse viittii näitä rakentaa, että on se vähän tyhmää, että suoraan ostetaan netistä, vaikka se helppoa onkin, että kyllä se on paljon parempi näitä itse väsätä. Jälleen kerran on uusi päivä, uudet kujet ja talli on muuten tyhjälty, mutta tässä on vielä kromia ja olisi tarkoitus laittaa se rauta tuohon kiinni ja sen jälkeen lähteä kotiin, mutta laitetaan se rauta nyt kiinni. Elikkä täällä se olisi. Tosiaan maalailin sen eilen ja tuota, kiiltävän mustalla tuli aika hyvä. Tota, täytyy nyt jo sanoa, että
toi on vähän huono tää pää, koska sitä tosiaan täytyy aina täyttää vähän hitsillä, mutta mulla loppu tosiaan mikistä kaasu, niin se homma jää vähän keske. Et siitä ei tullut kovin täydellinen, mutta tää on nyt versio 1 tästä kekeraudasta tai stunttihäkistä, niin mun mielestä tää on ihan tarpeeksi hyvän näköinen, että tuota joo. No niin, eli siellä se nyt olisi stunttihäkki kiinni. Vaikka itse teinkin, niin täytyy kyllä sanoa, että sit tuli todella hieno. Ja kun miettii, että tää on nyt ensimmäinen tämmönen, mitä mä tein. Tai no joo, oon mä joskus tehnyt jonkin minicrossiin, mutta tää oli nyt ensimmäinen, jota on edes yritetty tehdä. Että tota, tuli siitä aika tukeva. Ja tuota joo. Yksi virhe tähän tuli ja se on, että tää toinen sivutappi on vähän liian ehkä vinossa. Että no, en tiedä. Ei sillä oikeastaan ole väliä. Vähän jänskettää tästä takaosasta, että jos tossa pitää jalkaa, niin voiko vahingossa potkaista ton rikki, mutta kyllä se takavalokin sieltä nyt näkyy vielä ja on se aika lailla suora. Että se on ihan vähän ehkä vino toi, mutta ei sitä oikeastaan huomaa. Jälleen kerran on pakko kehut kyllä tätä Suomen aivan mahtavaa ilmastoa, että tuota, ai että, on taas koko viikonloppu ollut tällainen keli. Elikkä juu, tässä tää nyt olisi, elikkä tällainen hökötys siitä tuli. Mun mielestä tää on todella onnistunut, kun miettii kuitenkin, että tää on mun ensimmäinen stunttiäkki, minkä mä oon tehnyt. Ja tota, jos olisi ollut putkentaivutusvälineet, niin olisi tullut totta kai parempi ja ihan täydellinen. Mun kaverit sanoi, että se olisi siihen olisi voinut vetää suoren putken, mutta mä halusin tämän sen pyöreä ja ei ollut taivutinta, niin se piti itse sitten tehdä tällainen. Mun mielestä kromi alkaa nyt olemaan kyllä jo todella herkullisen näköinen, että en mä tiedä, mitä tähän ulkonäölle nyt juurikaan enää pitäisi tehdä. Että tota, kromin keulasta sanotaan paljon, että se pitäisi teipata, mutta mun mielestä se on ihan kivan näköinen tällaisena kultaisena. Ja tuota, tilannekin muuttuu siitä, kun otetaan sitten nämä nippusiteet, jos pois laitetaan kesärenkaat ja tohon tulee musta lokari ja näin. Mutta tota, no, voisihan se toki teipata mustalla tai karbonilla tai näin, mutta pitää sitä vähän pohtia. Mutta tuota, tällä hetkellä on kyllä todella tyytyväinen kromin ulkonäköön, että kyllähän tämä pyörä varmasti herättää paljon mielipiteitä ja jokaisella on totta kai oikeus olla mitä mieltä haluaa, mutta mun mielestä tärkeintä, että tämä pyörän omistaja ja kuski eli minä, niin on tyytyväinen tähän. Ja mun mielestä tää on just sen näköinen kromi, millä mä haluun ajella. Kerro toki, miten sä haluisit nähdä, että mä rakentelen pyörään. Eli mä voin tässä näyttää vaikka kromilla, että mitenkä juttuja tehdään. Eli tällä videolla mä näytin, miten voi niinku yleisestikin rakentaa tällaisen stunttihäkin. Käytössä mihinkä vaan pyörään, mutta tällä kertaa se rakennettiin vaan kromiin. Ja käppärin tekemistä on videota tulossa ja todennäköisesti vielä kaatumatappien tai kaatumarautojen tekemistä on tulossa video. Mutta kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos on mitä vaan muuta, mitä haluaisitte nähdä, että mä rakentelen. Ja näin. Arvostaisin, jos vittisi iskeä yläpeukun videolle ja olisi todella siisti juttu, jos vittisit lyödä kans kanavan tilaukseen. Ja joo, nyt täytyy lopetella video, eli me palataan taas joku päivä asiaan. Se olisi tältä erää näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Juhi Racing ja Kromi, kiittää ja kuittaa. Kiitti, hei.